Drive Looperin avulla huomaat, kuinka paljon oikealla ajotavalla voi säästää autoa, polttoainetta ja rahaa. Opit ajamaan ennakoivasti sekä jarruttamaan, kiihdyttämään ja vaihtamaan vaihteita oikein. Voit vertailla mahdollisia ajoreittejä ja etsiä itsellesi nopeimmat ja kulutuksen kannalta parhaat reitit. Kun astut autoon puhelin mukanasi, Drive Looper tunnistaa sinut automaattisesti ja ajon seuranta käynnistyy. Ajon aikana voit seurata, miten ajotapasi vaikuttaa polttoaineen kulutukseen. Opit hyödyntämään auton liike-energiaa ennakoivalla ajotavalla ja valitsemaan moottorin kierrosluvuille optimaalisen vaihteen. Looper-pisteet kertovat sinulle selkeästi, miten hyvä ajotapasi on kokonaisuudessaan. Kirjaudu tilillesi osoitteessa www.drivelooper.com ja pääset tarkastelemaan yksityiskohtaista tietoa omista ajoistasi. Voit seurata ajosi taloudellisuutta ja sen kehittymistä päivä-, viikko- tai matkakohtaisesti. Ajot näkymässä näet kiinnostavaa matkakohtaista vertailudataa, esimerkiksi kiihdytykset, jarrutukset ja nopeuden ajamallasi reitillä. Drive Looperin avulla opit ajamaan entistäkin paremmin ja ylläpidät uutta ajotapaasi vaivatta. Lataa sovellus ja rekisteröidy Drive Looper-palveluun. Halutessasi voit kytkeä OBD-lukijan auton datapistokkeeseen. Näin saat käyttöösi sovelluksen lisäominaisuudet. Muodosta puhelimestasi Bluetooth-yhteys lukijaan. Syötä autosi tiedot Drive Looper-palveluun ja olet valmis entistä tehokkaampaan ajoon. Drive Looper-ajonseurannan käyttö on täysin maksutonta. Lataa sovellus ja nautit entistä paremmasta ajokokemuksesta.